黑。Hey, tyttö, nostitte kyytiin. Impressive you've come this far, but ultimately futile since your journey ends here. Only demons can enter. Joo. You. Why don't you go back to playing with your worthless little toys? Homo. I have no time for you. What did you say? Homo. How dare you? A mere human mock me? Makuuhuoneeseen. Fine then. It's time for you to fight my greatest creation! Oisko sä niistäkin jo sopinut Tanjan kanssa? No hyvä on! Hei, hei, hei! Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Haluut sä turpaas? Muiden pervojen sekaa juhlissa. Ei muuta kuin pervojen eko. Seis! Joku roti sentään. No hyvä on! Mitä? Homoja. Ei mulla ole mitään ongelmaa. Anteeksi rouva. Noin! No kyllä mullakin on ylpeyteni. Nyt sä hippiäinen pysyt erossa kaalasta. Tala Ismo Laitala. Sulla unohtui vaihtorahat mun kauppaan. Ja sen takia mä tässä just makaan. Anteeks! Eikö sulla ole mitään töitä tehdä? Anteeks! Mitä? Mersi. Tala! 30 €. Mitä? Kiitos vaan kahvista. Joo. Mä näin äsken, kun sä juttelit Tanjan kanssa. Mitä helvetti? Seis! Meni jo! Mitä? Nyt turpo kiinni.